paitsi. Mokava kaikille, se on noin Samurai Tastalle. Tänään me pelataan Five Nights at Freddy 2. Niin, siis mehän pelattiin Five Nights at Freddy 1, mutta nyt me löydettiin 2 ilmaisena. Eli siis menkää kattoo NowGG FIFA. Niin sieltä te saatte pelattua Five Nights at Freddy aivan ilmaisen ja milloin vaan te haluatte. Mutta tää toimii vaan tietokoneella. Eli jos te ihmettelette puhelimelle, että miksi tää ei toimi, niin se johtuu siitä, että tätä pystyy käyttää puhelimella. Älä nyt. Joku on tulos. Tuolla varoitus. Se... Kuka? Onks toi BB? Vai Mangle? Jos se on Mangle, niin tää ei toimi. Tää niin. Mä vaan flashaan tätä sillä. Niin, sun pitää flashata. Flashlightti toimii siihen. Niin, flashlightti toimii kaikkiin joihin ei toimi. Tää hengittää sillä. Mutta Golden Freddystä ei voi selvittää tässä kakkosessa. Millä? Ei. BB on tulos. BB. Varmaankin. Endoskeleton. Ai Endoskeleton ei toimi maski. Se toimii. No miksi se ei sit toiminut äsken? Se vaan lähti yhtäkkiä pois ja sit siinä. Ja Endoskeleton olisi. Varmaan menen pois. Kaikki joihin ei toimi toi maski, niin toimii taas loppu. Paitsi toi vitsi. Freddy. Siitä ei voi mitenkään se... Mä flashasin tota. Nyt on... Mä flashasin tota. En mä tiedä. En mä oo kaikkea tästä muista, tästä kakkosesta. Oli paha. Siirrä Freddy. Ei pysty. Mä voisin siirtää näitä tyyppejä, mut mä en halua. Sen takia, koska tää olisi sit epistä, että sit mä vaan huijaan, että nää vaan lähtee yhtäkkiä vaan pois ja tällaista. No mä voisin siirtää näin, mut mä en halua, mä haluan pelaa reilusti sille ihan normipeli. Eli älä tee YouTubeen noit sanoja ne omia keksimiä ilmeitä. Mut... Hello! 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 Hello? Hi! Hello? Hi! Hello and welcome to job at the new and improved Freddy Fazbear's Pizza. I'm here to talk you through some of the things you can expect to see from your first week here to help you get started down the new exciting career path. Now, I want you to forget anything you may have heard about the old Mut location. tää on oikeesti on paha, Endoskeleton. Tää on niin paha, toi Endoskeleton. Toi Endoskeleton on sama. The old restaurant was kind of left to rot Puppet. for quite a Se on while, sama. but I want Niin you se on to Endoskeleton. Fazbear's Se ei oo mikään oikeesti, se ei oo mikään normi Endoskeleton. Ei kun on se, tai se on puppet. Eli siis se, Mut se sisältö on They Endoskeleton. even let them walk around during the day. Se Niin. sisältö on sellainen. Kaikki näitä sisältö. But most importantly, muuten they're all tied into sen some oikein kind of nimi on criminal database, so they toi can detect the predator a mile away. ei kun Hey, we puppet, should be niin. paying them to Mutta guard tässä you. lukee vain. Now that being said, no new system is without its Siis tuo kink. Endoskeletonin mitä? You're only the second guard to work at that location. The first guy finished his week, but complained about conditions. Noniin. We Tuohon ei switched saa him over koskea. to day shift. Koska siitä alkaa scratchaa tää mun ääni juttu. Mainly he expressed concern that Mä näen certain characters seem to Paper move around at Plate-kaita. night. Kuka toi Even Paper attempted to get into his Plate-kai office. Now, from what we know, that should be Sä pelat tää impossible. leffar. That restaurant should be the safest place on earth. So while our engineers don't really have an explanation for this, Jotkut on the working liikkunut. theory is Ei that kun ei ookaan. the robots were never given a proper night mode. So when it gets quiet, they think Tää on they're niin in the vitsi wrong room. närsyttävä ton So ilme. then they Vitsi go mä try to voisin find where the people are, and in rypistää. this case, that's your office. No niin, mäkin. Noin nukkuu. Mä räjäyttäisin ton pallon silleen, kato, kun silloin toi noi pallo. Ja tossa lukee palloja. Bro, miksi mä voisin vaan potkasta toi One of them. Miten tää on vieläkin yksi AM? And as for the rest of them, we have an even easier solution. Varmaan se You on. see, there may be a minor glitch in the system. Something about the robot saying he was an endoskeleton without his costume on and wanting to stuff you into a suit. So hey, we've given you an empty Freddy Fazbear head. Problem solved. You
can put it on any time and leave it on for as long as you want. Eventually anything that wandered in will wander back out. Something else worth mentioning is Vitsi valehtelija. Vitsi valehtelija. You might have noticed there are no doors for you Jos to close. haluat jotain Tää niin But hey, you have a ärsyttävää light, kanssa. and even though your flashlight can run out of power, the building cannot. So don't worry about the place going dark. Well, I think that's it. You should be golden. Check the light, put on the spray to hit it. You need to keep the music box wound up. Piece of cake. Have a good night. Tätä pitää pitää, että nää pysyy kaukana. Tai pupet pysyy kaukana. Tai toi endoskeleton. Pupet. Kuulen sen sun puuttuu läpi. Älä koske tohon. En mä siihen koske. Laita se, paina se ihan sille. Koska jos toi yksi irtoaa, niin sit se meinaa sitä, että mä en enää kuule mitään. Uusi Bonnie on liikkunut. Mikä toi sun intoa? Tuo pupet pitää oikeesti pitää kaukana. Pupetti on ärsyttävä. Niin se on silleen... Hyppää vaan silleen. Joku Ice Speed. Se kiljuu päälle. tälleen. Minä olen Mikki-hiiri. Minä olen Mikki-hiiri. Moro. Arvaa mikä on kaikista ärsyttävin. Minä olen Mikki-hiiri. Moro. Nyt joku liikkuu. Paperplate vai liikkuu? Ei kun Old Freddy on liikkunut. Ei kun tuo on uusi Freddy. Nää ei liiku, nää vanhat. Älä eli. Koska ne on. Muista, mihinkään näihin Freddyihin ei toivu tää. Uusi Chica on tulos. Joo, mutta muista Toimiks Chica? Toimiks Bonniihin? Toimii. Oot sä 100% varma? On. Ihan. Joo, ihan sama. Toimii. Nyt on keltainen varoitus. Uusi Chica tulee. Punainen varoitus. No ei, me ollaan dead. Me ollaan dead. Ei olla. Me ollaan dead. Me ollaan dead. Me ollaan dead. Tää toimii. Mä lupaan. Kato. Mutta vielä punainen. Vielä punainen, koska Chica on tuolla. Ja kun uusi Freddy. Siihen ei toimi tää maski. Paina nyt tätä valoa. Uuteen Freddy ei toimi tää maski. Pitääks mun kannattaaks painaa nyt rämpää? Koska tuolla Ei vaan sä et voi käyttää valoa, jos sulla on tää maski. Ota tää maski pois ja prämppää. Niin, mut kun uusi Freddy on tuolla. No Chicakin. Chica on tuolla, se ei oo niin lähellä. Älä. Ja se Golden, siis jos niin Freddy liikkuu vähän senkin, niin Ei vitsi. se alaa prämppää sitä valoa sinne. Kato nyt sillä valolla tonne, onks se? Kato nyt, onks se siellä? No kun Endal Skeleton on tuolla. Mun on pakko siirtää toi tonne. Koska ei me tiedä miten sit säilytään. Tai mä tiedän, mutta en muista. Nyt alkaa tulla kohta varoituksia. Koska Endal Skeletonista niin ei voi päästä melkein mitenkään. Voi, mutta en muista mitään. Mä tiedän, mutta en muista. No, mutta Tuo oli pakko, Golden koska- Freddystä ei voi päästä mitenkään. Sitten ei se. Ai Eli mitenkään. se näyttää siltä. Eli se näkyy. Uusi Bonnie on ihan tossa. Ihan ees. Ei olla dead. Ei oo. Koska toi vaan tulee tohon ja on vaan. Mitä vittu se tee? Niin se toi uusi Chica on, broidi. Broi. Mikä on jankki? Toi legit lähti pois koko pizzeriasta. Ai missä hitos se nyt on? Miten taas toi silleen... Mikä sun nimi on? Mikä? No GG. No Yes! Yes! Yes, jei. Nyt mä rutistan. Siitä. Nois, katoi, eikö sä edes Nyt on vaikeampi. Pelasiks sä edes Mut onneksi- oikeesti? Katoks sä voi jotain videoa? En, kun mä vaan menin kattoo videon. Hello! Hello? Joku
puuttuu See, I told you siitä. your first night wouldn't be a Alus problem. kannattaa You're vaan katsoa natural. näitä kameroita. By now I'm sure you've noticed the older Tää ei oo liikkunut, Toni, tää älä BB. sitä Tää BB aikoo Those are liikkua. from the previous location. Mä pitää tänne. liikahtanut. The idea at first Niin, was se to ollaan repair liikkunut, oliko se nyt, them. They even se oli started sen eka retrofitting paikka them with jossain newer technology. tuolla. But they were Mut just sit so se on ugly, liikkunut you know? tonne. Tätä Tätä pitää pitää silleen musiikboksiin, sillä toi nukkuu toi. Ei skeleton. Niin, se. Niin. Mä tiesin, mutta en muistanut. I love those old Tiesin, mutta characters. en muistanut. Did you ever see Foxy the Pirate? Oh wait, Foxy. Älä tee noin. Oh yeah, Foxy. Hey listen, Sit se vaan that one was always a bit twitchy. Ja nopeasti. I'm not sure if the Freddy head trick will work on Foxy. If for some reason he activates during the night, and you see him standing at the far end of the hall, just flash your light at him from time to time. Those older models would always No be mut kun jos se tulee tonne, siitä ei They were voi called päästä. the system restart or something. Noin, niin. Paitsi Come to nyt se think of it, koko. might want to try that on Eikö ei voi? where something undesirable might be. Tää pitäis pitää koko ajan vaan tää musiikboksi, et toi ei pääse. Mut Golden Freddy on vain mahdoton. Joo, siinä ei oo mitään Don't forget the music box. I'll be Selvi honest, I siitä never vaan liked that sillä other maskilla. thing. Ei. Always Golden thinking Freddy ei that I se. can go anywhere. I Niin don't think Mangle it's very meni, ei magical kun. for it. So Mangle don't forget meni the music box. No mut kun Anyway, I'm sure it won't be a Entäs problem. skeleton, miten se Have a good pääsee? night, and I'll talk to you tomorrow. Mangle liikkuu. Laita nyt hiton musiikkiboksiin. Mangle on tuolla. Anna sen nyt nukkua siellä rauhassa. Ei mene nyt siihen karttaan. Kun mä haluan, että se tappaa sit se hito. Hello. Hello! Kuulu, hello, hello, hello. Kuulu vai se? Muista Hello? se musiikkiboksi. Mangle on tulos. Toimiks siihen tää? Ei toimi. Pitääks siihen Mangle ei toimi tää massa. Rämpään! En mä vielä. Toi tulee, toi BB. BB tulee. Siihen. Balloon Boy. Pallon. Ei vitsi kun ne tulee tuolta reunoilta. Ei hitto. Tää on niin vaikee. Noniin, Nyt Foxy tulee. toimiks siihen tää? Toimii. Eikö ei toimi maski? Foxy pitää myös laittaa sitä valoa. Koska Foxy ja Mangle on Se on mun takana, en mä voi silloin tehdä mitään. Vai pystyy? Et! Se oli mun takana. Tai kyllä sä siitä voinut Fox veti sun. kattoo. Mut mikä toi Foxin? En minä tiedä. Mut tää video tässä. Ykkösen se veti täältä vasta. Tää oli part 1. Me tehdään lisää partteja. Ja nää seuraavassa videossa. Ja sekin on tää Five Nights at Freddy's. Moro. Tää video oli tässä. Altkaa tykkää ja kommentoikaa. Jakaa vaikka jollekin sun kaverille. Tää video oli tässä. Se olisi moro.